tässä videossa mä näytän teille mun maaliskuun lempparit ja mä en varmaan tehnyt lempparivideoa. Mä en edes muista milloin mä tein viimeksi. Teinköhän mä tammikuussa? En mä muista enää. Ensimmäinen lemppari on tällainen Big Bogin harmaa turtleneck pitkä hihanen paita. Ja mä tykkään tästä nimenomaan sen takia, että tässä on turtleneck, eli tällainen korkea kaula. Ja sitten tää materiaali on tosi kiva, sillä mä oon todella paljon tykännyt nyt viime aikoina tällaisista, niinku, tällaisista kankaista, että on tällainen viiva, mä en osaa selittää, mutta englanniksi tätä kutsutaan ribbed kangas, mutta en mä tiedä mikä tää on suomeksi. Ja tää on oikeesti tosi mukava paita, siis mä käytin pari viikkoa sitten joka päivä tyyliin tätä paitaa. Et mun pitäisi varmaan hankkia eri värisinä lisää näitä, nyt mulla on vaan harmaana. Siinä oli itse asiassa mun kaikki muotilempparit, eikä mulla ole edes tässä videossa kauneuslemppari. Eli mennään suoraan randomeihin ja ensimmäinen random lemppari on Valion Play maitokaakao. Ja mulla oli itse asiassa tää juoma myös YO-kirjoituksissa. Ja mä tykkään tästä tosi paljon sen takia, koska tää on kylmä. Mä tykkään kylmistä juomista. Et mulla tulee itse asiassa päänsärky, jos mä juon kuumaa kaakao, joten tää on tosi hyvän makusta, tää on makeaa, mä tykkään makeasta. Ja joo, mä oon tosi paljon tykännyt Boomerang-appista, eli tässä appissa on siis sellainen videokamera, joka kuvaa niinku pari sekuntia, ja sit se toistaa sen videon uudestaan ja uudestaan, ja sitä mä oon käyttänyt tosi paljon. Sit mä oon tykännyt tosi paljon myös Trivia Crack-pelistä, eli tää on siis tällainen tietovisapeli, missä on eri kategorioita, urheilu, maantieto, viihde ja ynnäs muuta. Ja tässä siis kisataan jotain randomeja ihmisiä vastaan, tai sit voi kisaa myös kaveria vastaan. Ja mä tykkään tosi paljon tietovisapeleistä, sillä siinä sit oppii samalla uusia juttuja. Seuraava lemppari on Haluatko miljonääriksi TV-ohjelma, eli siis siinä tiedätte varmaan mikä ohjelma on kyseessä. Ja mä katsoin tätä ohjelmaa tosi paljon pienempänä. Ja nehän lopetti ton ohjelman aika kauan sitten. Mut onneksi tuli takas, sillä mä oikeesti tykkään tästä ohjelmasta tosi paljon. Ja siinkin oppii samalla uusia asioita. Ja mun mielestä olisi siistiä mennä kisaa sinne. Mut en mä kyllä uskalla, koska sinne mä nolaisin salee itteni julkisesti koko Suomen eessä. Tässä oli itse asiassa kaikki mun lempparit tässä kuussa. Musta tuntuu, että mä unohin kertoa jonkun tosi tärkeä lemppari, mut ei se haittaa. Mulla on itse asiassa ollut myös yksi lempi nettikauppa, mistä voi shoppailla vaatteita. Mut siitä mä teen erikseen oman kokonaisen videon ja se on itse asiassa seuraava video. Sillä mä tein tän yrityksen kanssa yhteistyövideon ja siinä mä sitten esittelen vaatteita ja tää on yksi niistä vaatteista. Joten se on sitten seuraava video, minkä te näette. Muistakaa kertoa teidän lempparit tonne kommenttiboksiin. Kertokaa mielellään myös mulle, mitä mun pitäisi alkaa seuraa Netflixistä, koska mulla ei ole nyt mitään, mitä mä voisin seuraa. Mä oon jo kattonut ne TV-sarjat, mitä mä oon seurannut. Eli kertokaa teidän lempparit ja kertokaa, mitä mun pitäisi seuraa Netflixistä. Ja me nähdään sitten viikon loppuna ostosten parissa. Bye bye! Cam. Appi, eli siis täällä mä sitten niinku aina kun mä oon kuvaa, niin mä muokkaan tästä.